kuvannut, niin jos mä saan parempaa, niin mä oon aina vaihtanut siihen ja tehnyt tällaista, että on sitä niin kuin kysytty ja kovasti ihmiset kysyy sitten se niin kuin Katsotaan mitä TV:stä tulee. että erittäin hyvää palautetta ja kiitoksia on saanut. Ja sinusta on tärkeää kuvata ja tallentaa tätä näkemääsi. No mun mielestä tämä nykyihminen... Terve. Well done, 20k. What a team you are. Sille. Onko sulla semmoinen haikea olo siitä, että tallennat asioita, jotka ehkä sitten on häviä? Metsiä, missä mä oon kuvannut paljon ja ne on nyt kadonnut. Eipä tältä paljon mitään tunne yöllä. Enempää kanavia ei näy. Niin tää on vaan kiihtynyt ja kyllä se vähän tuntuu niin vaikealta ja jopa